hyvä asia, koska tämä on iso laatikko ja varmasti tämä vauhti on kova, mutta sitten tulee Moses ja näyttää mitä hän osaa. Steve Moses näyttää mitä hän osaa ja kun 24 sekuntia on peliaikaa jäljellä, niin Steve Moses tulee ja jysäyttää yhdysvaltalaiskannattajat suorastaan euforian partaalle ja näyttää todella mistä tämä kaveri on tehty. 19.37 pelattu ja Steve Moses liukuu sieltä todella näyttävästi suomalaisen pelaajien ohi ja siinä menee kyllä nyt valitettavasti heittämällä Jyrki Jokipakasta ohi. Siinä tulee nätti jättö Brock Nelsonilta ja Moses ja rystypuolelta hän sivaltaa upeasti sinne aivan putken alle ja siinä on nyt näytettä sitten mihin tämä 25-vuotias jokeripelaaja tällä kaudella pystyy. Mäntylä tulee hienosti vastaan sieltä rännistä. Kahdena taistelee Kemppaisen kanssa. Ja Kemppainen vääntää väkisikiekko sieltä itselle. Löytää Janne Pesosen. Ja Pesonen on kova loukavaali tekee myöskin. Pesonen löytää sitten Jokipakka. Anna mennä Jokipakka sinne. Ja sinne kiekko pomppii! Jokipakka latoo kiekon sinne maalille. Ja sieltä se pomppaa ohi Conor Helleboykin. Ja näin Suomi tasoittaa ottelun yhteen. Oi. Sieltä tulee tärkeä, Jokipakka kuittaa sen ja onko se Joonas Kemppainen, joka lyö lopulta sitten mailansa sinne väliin vai onko se todella Jokipakka? Joka tapauksessa Dallas puolustaja saa siinä balsamia haavoissa. Kemppaisen loistava pelaaminen Pesosen kautta. Pesonen ja sitten Jokipakan veto tulee ja sinne se menee ja liruu jalkojen välistä. Kemppainen tekee loistavaa maskia. Jyrki Jokipakka maalintekijänä sieltä vielä. Kemppainen saattaa jopa siinä on edessä, että kiekko kimpoaa, mutta se kimpoaa maaliin, mikä on pääasia. 23-vuotias Dallas-pelaaja laukoo ja Jyrki Jokipakka tekee uransa ensimmäisen leijonamaalin. Yhdysvallat on liemessä koko ajan omalla alueellaan. Pesonen. Sexton ei pääse kiekkoon ja sitten tulee pientä harhailua Tuukka Mäntylälle. Pekka Renni ei uskalla irrottautua ja tällaisia ei saa tulla. Rinteen loistava torjunta, mutta se ei auta. Yhdysvallat iskee pelin 2-1. Karmaisevasta Tuukka Mäntylän virheestä pääsee Yhdysvaltain kapteeni Matt Hendricks iskemään pelin 2-1 ja karmaiseva erä sikäli, että Suomi on aivan suvereenisti vienyt tätä erää. Mutta välittömästi vastahyökkäyksestä ajassa 31-57 Matt Hendricks sipaisee kiekon maaliin. Se lähtee tästä Tuukka Mäntylän hirveästä harhailusta ja niinpä sinne ajaa sitten lopulta Hendricks maalille. Rinne ei näe sitä kiekkoa, minkä hän ennättää torjua jo, kun ensin Dave Sexton laukoo siitä. Sen vielä Rinne pelastaa, mutta sitten se jää siihen pelaajan jalkoihin. Jokipakka ei ennätä siihen, vaan sinne tulee joukkueen kapteeni Matt Hendricks ja peli on Yhdysvalloille 2-1. Ja näin Yhdysvallat tuo kiekon pikkuisen helpon näköisesti sinne Suomen alueelle. Matt Hendricksen jälleen sinne toi Torrey Krug. Sitten Dave Sexton, herranen aika sentään, 3-1 Yhdysvallat maalintekijänä Dave Sexton ja aivan järkyttävistä paikoista nyt Yhdysvallat näköjään onnistuu. Ja näin on leijonamiehistö 2 maalin takaa jo asemassa. Sellainen puolihuolimaton kiskaisu. Ja tässä tietysti pelin ero tulee. Suomalla ei ollut onneakaan maalintekopaikoissa yhtään. Sen sijaan Yhdysvallat tekee nyt näköjään hirmuprosentilla. Siinä näkyy kuinka Torrey Krug pelaa. Ja katsokaa mistä tuo Sextonin veto lähtee. Sieltä. Ja painuu Pekka Rinteen ohi. Siellä on Hendricks maalin edessä. Ja täältä se jostain sitten kimpoaa. Ja niin se menee tolpan kautta häkkiin. 3-1. Nelson pyöräyttäessä vapaaksi. Yhdysvallat on löytänyt jälleen ihan uutta ruutia omaan peliinsä. Sitten Steve Mosesin terävät harhautukset ja herra paratkoon, kun menee taas Pekka Rinteen jalkojen välistä. Ja kyllä tämä peli alkaa nyt valitettavasti olla taputeltu. Steve Moses lataaja ei ole ollut Peksilläkään ihan kyllä kuuma päivä. Nyt siitä ei pääse minnekään. Aivan samalla tavalla se putoaa jälleen sinne jollakin tavalla selän taakse ja siinä näette kuinka Brock Nelson pelaa Steve Mosesille ja tämä pääsee sitten taas käyttämään tätä hyvää luisteluvoimaansa ja siinä näkyy kuinka laukaus maalille menee ja kimpoaa tosi helposti siinä Rinteen taakse ja pääseekö sinä sitten Nick Bonino sen vielä lyömään sinne häkkiin joka tapauksessa. Siinä tulee Yhdysvalloille 4-1 maali ja Nick Bonino siihen osuu vielä ennen kuin se menee viivan yli, joten
Näin Vancouverin 27-vuotias laituri iskee kyllä hälyttävät numerot taululle 4-1. Enää 3 minuuttia vajaa peliaikaa jäljellä. Ja sitten Barkov, ja kyllä tässä niin käy, että Yhdysvallat ottaa erittäin kovan voiton tässä avausottelussa Suomelta, koska kyllä tässä Suomi ilman muuta rankattiin etukäteen suureksi suosikiksi, ja joukkueen kapteeni Matt Hendricks lataa 2.38 kun peliaikaa jäljellä, niin taululle kyllä jo suorastaan hämmentävät lukemat. Yhdysvallat johtaa tätä ottelua 5-1. Matt Hendricks toinen maali. Hän ei ehtinyt kauaa kentällä olla, kun tuli rangaistusaitiosta pois. Ja todella niin kuin sanottu, niin ennakkoon tässä on pitkään puhuttu siitä, mikä on tottakin. Suomi pääsi valmistautumaan MM-turnaukseen todella pitkällä hyvällä leirityksellä. Kilpailu pelipoikoista oli kovaa, kovia pelaajia oli tarjolla, kovia pelaajia ja joukkueesta ulos. Ja nyt ensimmäinen peli Leijonilta ei sitten mennyt ihan sen kuuluisan käsikirjoituksen mukaan.